Se on Roni DCF:ltä, moi! Ollaan joka lauantaisella hyppyvuorolla ja tänään mä aion haastaa meidän kovimmat sendaajat Game of Dodgea. Let's go! Onko tää ihan turvallista? No niin, nyt ollaan päästy tänne altaalle ja ensimmäinen, kenet mä aion haastaa Game of Dodgeen, on Eeri. Mennä. Let's go! No niin, ja nuorempi aloittaa, eli Eerik aloittaa, ja minkä tempo Eerik lähtee vetämään? Laitetaan fronttikartsa eikä helppo. Let's go! 3, 2, 1. Ai, kyllä ei se on mentävä vaan perään. Aloitetaan vähän helpommalla ja pistetään kainerikartsi. Yksi favoriteista. Tää on helppo. No niin, major vuorot ja 180 back kolmesta. Seuraavaksi yksi favoritti, 720 kartsa. Let's go! Aletaan vähän nostaa tasoa, tää 360 leittilä. Upitaan gamea vähän. Ruvetaan pistää vaikeuspistet teppuihin. Pistää tonni kartsi. Wow! Tehdään Tsukahara-kartsa. Tsukahara-kartsa! Okay. Kaikki kamerat. Mä. No niin. Tsukahara-kartsa. Päätä tekin.
Roni. Sinne vaan. Sieltä tuli kirjain nyt. No niin, pistetili avattu. Nyt ruvetaan ampua kovilla. Lähdetään kokeilemaan Trulsi. Millä Trulsi voitti finaali. Eli joo, näyttäkö? Ei kyllä mitään saa, en oo ikin koittanut. Lähdetään tekemään kuitenkin. Kerta Ronikin lähti vähän nostaa noita panoksia, niin triple back kartsa. Mitäs sulla on mietteitä tohon temppuun? Joo. Siis tripla back kartsa? Joo. Niin sä oot sehän tosissasi? Roni pitää voittaa. Ronille ei oo enää monta temppua, mitä ei saa. Otetaanko kannunpaa? No se joo. Jos alkaa sillä pidät loppisia. Mä pyöri kokonaan. Let's go! Let's go! Let's go! Joo, nyt onkin pakko sanoa, että oli niin kova sendi, että propsit siitä ja mä otan suoraan kirjaimen. Ei voi mitään. Mitä eli tulee? meitsillä on 2 kirjainta ja mä vedän nyt iskun vyö alle, mulla on 1 temppu. Ainoa minkä mä tiedän, että äijä ei lähde välttämättä edes koittaa, niin pistetään se. Eli 360 kainer kartsa. Let's get it. Pakko nyt ottaa itekin eka kirjaa, ei lähde tota. Nostetaan vähän panoksia, tehdään sama temppu kuin Roni teki, mut femmasta eli tonni kartsaa ja laitetaan kädet selän taakse, niin nouhaan. Lähdetään tekemään. Se oli 3. kirjain. Nyt alkaa mennä tiukoille. 1 jäljellä. Seuraava temppu. Tää on Lübeckiltä. Eli onkohan tää nyt niinku 360 frontti kartsa tai jotain sinne päin. Mutta lähdetään kokeilemaan. Eli tehdään silleen femmasta. Eli vajaa frontti 3400 ja siitä taiton kartsa. Nonni, lähdetään kokeilemaan. Joo, eli siihen päättyi Game of Thrones. Valitettavasti ei ollut niin kliini toi viimeinen temppu, että hyväksyisin sen itselleni. Eli voittaja tällä kertaa Erik. Come on! Let's go! Hyvät festarit tänään, loppuaika ja nähdään ensi videolla. Kiitos.